Niin, kato sä se tolppa. Joo. Siitähän mulle maksetaan. Jep, jos vielä pääset suoraan eteenpäin, niin olisi hyvä. Nyt voi ruveta kääntää. Joo, ei mahu osumaan. Ei yllä. Hyvä. Mä tuun autoon. Joo, otaks sä ton kameran tosta? Joo, voin ottaa. Joo, moi. Moi. Tämä oli oikein hyvä paikka tälle tapahtumalle. Oli. Aivan niin kuin, aivan huippupuitteet. Kyllä. Ihan mielettömät puitteet kyllä täällä. Joo. Ja sä sanoit, että nämä oli täynnä nämä roskikset. Niin. Ainakin tässä. Ainakin jotkut pursuaa. Tässä kajate. Gardonki. Meillä on tuolla yksi Sandels-juttu ja vähän muutakin. Viedään tuonne sitten tuonne. Jonnekin muualla. Niin. Aurinkolasit. Joo. Sä oot mitään kuin samaan hommaan. Silmä lepää. Vähän. Ajoitko lähilaseen? En ajanut. Okay. Poikkeuksellista. Joo, mä laitoin kaukolasit päälle, kun mä lähdin tonne silloin aamulla heti. Joo. Laitoitko ohjaustehostimeen? Laitoin. Joo. Eikö se vähän huuda kuitenkin? Hyvin. Okay. Sitten se on joku muu. Nyt huutaa kone. Okei. Okay. Tervehtiä, koska Audi. Ei se väärin. Tervehtiä, koska Audi. Kattelin ton perheen kuvaa, kun ne lähetti siihen. Joo, niin mä kattelin, että tää näyttää vähän 6-7 sisältä. Vähän. Sitten se olikin 6-7. Joo. Mutta se näytti vaan vähän sen takia, koska se oli toimivainen uudempi komppane kuin meillä. Niin siinä oli jotain sellaista, että en mä tunnistanut sitä varmaksi. Tää on nyt noitten Mikkosten tai hämäläisten. Tää on hämäläisten. Meidän kartanoa katsotaan aika pitkään. Niin, toi oli Mikkosten. Se on tuolla perässä. Hyvähän niillä on tolleen parkkeerata niinku yhteen ruutuun molemmat. Niin on. Me vedetään tonne. Haluatko mut ulos? En ainakaan vielä. Tuolla liikkuu nyt tuo joku lapsi, mutta mihinkään se nyt
tehdään niin, että mene ulos. Joo, pelataan varmaan päälle. Pelataan varmaan päälle. Hello, hello. Hello. Sit mennään. Joo. Jep. Ja vasemmalla oli tuossa niitä ilmeisiä. Joo. Ja ne sä näet siitä. Joo, joo. Hyvin. Jep. Joo, rangen keula on tuossa, mutta niin nyt menee varmaankin ohi siitä. Mut sit ihan vielä käännä paljon enempää, niin joo, nyt voi kääntää enemmän. Hyvin tulee. Ihana kun range vetää tuollaista boksia, siinä on mittasuhteet niin hauska, vaunu on lyhyempi kuin auto. Mitäs, eikö siellä ollut muitakin autoja parkissa siellä? Täällä vasemmalla on joo, mutta ei haittaa mitään, mahtuu oikein hyvin. Me voidaan ton boksit viereen, että olen siis sua ohjaamassa, käännät vaan sinne. Ja sitten rupeat katselemaan vasemmalta, että mahtutko sieltä. Sitten ei ota etupää kohta, mutta ei, siellähän metrikaupalla tilaa takana, ei ole yhtään mitään lähtöä tulla. Joo, on taaksepäin, voi peräyttää, kun ei osu siihen. Taas se keula ei osu, mahtuu, se on 3 metriä tilaa. Mahtuu hyvin sinne, joo. Sitten täällä ei ole muuta kuin voit tulla vielä hyvinkin puolin vaunun mittaa taaksepäin ainakin. Täällä ei ole ketään missään. Jep, tänne vaan. Eikö tää ois niinku jotakuin tässä? Se voi olla vaikka tässä. Onko sieltä vasemmalta nyt autolta päässyt pois? Koska tänne mahtuu kevyesti. Nyt vielä... Kevyesti. Joo. Okei, okay. No tänne voi vielä tulla niinku yhden perän ylityksen verran tonne. Ja sit mikään perä ei ole ilmassa, mutta... Joo. No, tätä nyt. Hyvä. Hei. No. Kävin purkkaamassa, että oliko tuolla mitään, mutta ei siellä ole mitään. Ei. Missä on mitä? Miks sä nyt sit sille toiselle puolelle, niin mä pääsin pois täältä? Noin. Tää helpottaa vähän tätä eteenpäin ajamista, kun joku rouva ei seiso edessä. Ai joo. Mitä se tarkoittaa? Sano, kun saa kääntää. Ohi on. Noniin, selvä. Joo. Mä ajan tän pois tästä tieltä, niin tuu sit kyytiin. Päivää. Päivää. Tervetuloa. Kiitos. Otin hännänkin kyytiin. Säkin siellä. Oh yeah. Me ei olisi pitänyt ottaa nämä lävärit jotta. Totta. Olisi pitänyt. Pitäisi olla vain 3. Joo. Mutta ainakin on 2. Eli sulla on siinä kartta. Rupeen kohta tavaamaan sitä Onnelan sivuilta sitä karttaa, kun päästään tänne suomalle tielle. Joo. Mä en sille Danskulle ole sopinut, mutta se tässä on heikkoja. Joo. Mä sanoisin ehkä sitten viestillä. Mihin tää nyt opastaa? Tonne noin. Tosta käännetään sit oikealle, että ois ajattanut sen. Joo. Joo. Mä en niinku tiedä, että miksi sä et aja ton kartan mukaan. Mutta no kun, niin ajaa, saanko mä kertoa miksi? No kerro. Koska mä kuvittelen, että me lähdetään tästä tonne Virtojen suuntaan. Joo. Ja sit toisekseen niin mä ajattelin, että se tekee ihan yhtä tyhmän semmosen lenkin taas tuolta kaukaa. Kuin se teki silloin tänne tullessa. Joo. Se oli se syy, minkä takia mä en uskonut sitä. Joo. Oh, right. 2-jakselinen kaapi. Joo. Mikä on lyhin 2-akselinen kaapi? No, mikä noilla nyt on 630, eikö se nyt on? Kellä noilla? Jyrkillä ja... Okei. Okay. Tää näyttää 780. Joo. Rekkari alkoi tuplaveellä. En ehtinyt nähdä, että oliko meidän vanha. Ei ollut. Ei se ollut. Ei. Musta olisi hauska törmätä siihen, jos... Mäpä kysyn noita, että mitä mieltä ne olis noista paikoista. Kysy
kysyä samalla, että onko nopeus hyvä vai ajetaanko lujempaa? Loistava sanoo Mikkonen nopeudesta. No niin, se on. Mehän ollaan ihan näillä näppäimillä siellä. Niin. Lyhyen siirtymän päivä. No tää on vaan hienoa. Onhan tää. Katottu karkkia. Onhan. Täältä tyhjästä bussista. Ole hyvä. Nyt ne oli viimeinen. Nyt ei ole enemmän. Sen jälkeen kun sä sanoit, että se on varmaan tyhjä, niin siellä oli kymmenkunta karkkia vielä jäljellä. Se on nähdä, onko siellä niin pitkiä paikkoja, että me päästään sinne helposti. Eiköhän siellä se jossain kohtaa. Niin kun siellä on tosiaankin parkissa. Niin, joo. No se saattaa muuten sitä... Mä oletan, että sä meet vaikka hoitaa ilmoittautumista meidän puolesta, niin voin mennä. Sitä, niin kun, se saattaa siis määrittää aika paljon sitä, mihin me voidaan mennä. Mm-hmm. Ei menty sitten pankkurivännikköön. Ei menty. Toivottavasti se ei myöskään haittaa. Niin kuin ketä? Meitä. Niin, toivottavasti ei. Voidaanhan me käydä kääntyä portilla ja ajaa takaisin. Ei. Me tultiinkin sitten eri paikkaan. Kyllähän toi niinku aivan järkyttävältä ruutukaava-alueelta vaikuttaa. Mm. Ihan hirveä. Mm. En tiedä muuta kuin käsitystäni yhtään tästä jatkossa. Mutta tää on semmonen, että tää pitää nyt kokea. No nyt se pitää kokea. Mm. Ja siis tähän kokemiseenhan ei ole tiedoksi nyt kaikille nauhoille. Sitten sanottako, että tähän onnellan kokemiseen ainoa syy on se, että sinne, siellä on ihmisiä, kenen kanssa me halutaan sinne mennä. Mm, se on. Vauhtia, että mä en tiedä, että olet sä kääntymässä. Siis jo niinku... Yksarvinen. Joo. Yksarvinen on housussa. Se on vähän unikorni. Tossa on näköjään pihamyymälä. Nyt tarvii varmaan avata silmät tälle maalimalle. Kattele sitten, että jos näet sen ravintolan, mihin sä oot menossa. Tässä mä oon käynyt.
Se on ollut siis joskus silloin tämmönen vähän pienempi. Eikö siinä mitä Onnella ehkä lukenut, kun ehkä siinä luki oma osuus tai säästöpankki. Mä en ole nähnyt missään vielä siis sen paikan. Olin tossa. Okei, Onnella tossa kyltissä. Okei, selvä. Oksat kiinni. Okei, se mitä mä luulin kartasta kaupaksi, niin ei olekaan kauppaa, vaan se on näitä rakennuksia tässä. Mitäköhän täällä nyt niinku tapahtuu? Onkohan tää nyt aikuisten oikeesti suunniteltu tuo paikka niin, vai seisoo ne jossain ihan missä sattuu? Se seisoo ihan missä sattuu. Elonkerju lukee tuolla auton takaa. Se oli jossain välissä, jonkun jäte. Jotenkin noin jonkun rakennuksen välissä lukiossa. Olisiko toi ajokaipa? En mä tiedä. En mäkään. En osaa sitä. Huoltopalvelu. Tässä on. Tosta saa vettä. Me otetaan vettä ja tyhjennetään harmaat ja vessa. Onko se tämä se? Se on vissiin sit joo. Sinne ainakin joku meni, toi elonkerjuuauto meni ton vessan kanssa ton. Niin mä meinaan siis sitä, että onks tossa harmainen kaivo? Mä voin jalkautua. Näyttää siltä, että on. Joo. Joo. Käännetkö tänne vasemmalle? Joo. Me saadaan tuossa sitten ympäri. Joo, se oli tarkoitus. Täällä ei ole ketään missään tumma. Tää toinen kutsu siirtää. Joo. Joo, hyvin tulee saati tulla siihen takkelle, jos ei oikea kulma osu sieltä mihinkään. Tänne mahtuu. Kyllä, tuolla tulee vetletti, mutta ei haittaa. Ottaako perämaa? Ei vielä. On vielä 15 senttiä matkaa.
No niin, odota, pyöriä tulee. Tulkaa vaan pyöräilijä. Menkää vaan. Mulla on täällä puhelinyhteys kuljettajani. No niin, nyt on pyörät mennyt, niin tulkaa. Hyvä. Nyt ikääntyy siitä. Täällä ei ole mitään eestä defleksua. Mulla oli sitten odottaa ehkä tätä. Meitä tai sitten jotain muuta. Kiitoksia. Jep, käännän vaan vielä. Ei oo mitään täällä. Tuu kyytiin vaan. Jep. Sitten me mennään ilmeisesti ton. Kyllä. Näin mä tätä tulkitsin. Pyhensit sä vessa? Joo. Kuinka pitkälle tänne sitten ajellaan? Aika pitkä. Kesäkahvilan ohi. Kahvila on jossain tuossa nurkassa, niin mä kerron sulle sitä mukaan, kun mä tiedän. Joo. Ei päästy ihan sinne päähän. Siellä ei ollut kolmea. Joo. Ei kolmea sen paikkaa. Tässä näkee saunat ja uimaranta. Näköjään siis tonne. Etuvasemmalle vai? Joo, näin mä tulkitsisin tätä. Joo. Ja nyt ajetaan suunnilleen sama matka, mitä ollaan tultu huoltopisteellä, niin vielä eteenpäin. Se kaartaa tosi kyllä kyytiä. Edelleen joo. Sitten kohta rupeaa olemaan vasemmalla. Se ei ole vielä tää. Ei kun sori, oikealla. Se on tota niin... Aha, ei saa tulla. Aha, okei. Okay. 265 on meidän paikka. Säädettiin vähän. No, mitä säädettiin? No mepä mennään tonne sitten etsimään paikkaa. Mä tuun siitä niin. Mä olisin kyllä mieluummin ollut silleen rivissä. Se olisi niinku tää tässä nyt ymmärtääkseni. Joo. Missä mun puhelin on? Voi kun mä voisin sinulla sen vielä. Kiitos. Meneekö jo? Joo. Noni. Noni. Joo. Täällä ei oo mitään. Peräkään ei toivottavasti osu maahan. Joo, pyllyä saa tuoda vasemmalle. Mä yritän just. Okei. Siinä on erinomainen linja, että siitä jos tuu suoraan taakse. Nyt meni vähän liikaa pylly vasemmalle, jos ehdit oikasta vielä. Tää ehitkin, niin jos vähän oikasta suoremmaksi. Oikein hyvä siitä taakse päin. Sitten katsotaan, mihin asti me tää vedetään. Jos sä pysähdyt vaikka siihen, niin nytten perä loppuu samaan kohtaan, mihin nurmikko loppuu, niin katsotaan, että täällä on aisa niin
naapurin puolella vielä. Joo, all right. Vedän vaan taaksepäin vielä. Siinä on hyvä. Onko vaateri? Sitä mä en tiedä, kun ei oo päällä mitään. Vasen puoli on 2 senttiä alempana. Okei. Okay. Menee kiilolla ihan helposti. Joo. Laitammeko kiinni? Joo. Kankka päällä. On. Kiila on silleen, että kiila on näin, niin rengas on silleen vähän minussa. Neljäsosa tai niin kuin. Kankka on pois. Tai siis päällä. Mä en näe sun. Noniin.